Ja täällä Vaaralammella on toinen kirre kiinni. Vaikuttais olemaan semmonen sopivan kokoinen syömäkala. Aika sinnikästi. Oli rannasta semmonen 4 metriä, mistä se ohjaa. Semmonen kiloinen kala. Ja sitten onko meillä haavinissa? Nuotio paikalla tuossa. Miepä näppää. Se ei sieltä karkaa mihinkään. Se ei sieltä karkaa mihinkään. Ei kuule karkaa. Ikinä irti, jos ei halua. Jaa, se tuli tuonne melko lailla rannasta. Vielä se pärski. Tää syyttää raukkaa ittensä. On vattalaukussa asti kuule koukut, niin se ei siitä mihinkään lähde. Ei olepa ennenkään lähteä. Ja hyvät siimat on, niin ei mene poikki. Tuohanpa tänne se. On pie. On nohki pie. Otetaanko mies? Eikö me jotain otetaanko tuolta? Täällähän on hyvä paikka. Otetaan mihin se meni. Siinähän se on melkein on. Samasta vastaa tätä ylös kuin viimeksi. No, annahan vähän rimpuilla kun haluu. Oli alta kiloinen kala.